Mikäs se siellä naputtelee? Kuivaa kuusta kuorii jokin musta lintu, jolla on jonkunlainen punainen hattu päässä. Onko tämä lintu siis tappanut tämän kuusen, vai mistä lienee kysymys? Alueella on enemmänkin kuusia ilman kuorta. Viereisessäkin kuusissa näkyy tällaisia pihkavanoja, joilla se puolustautuu. Tarkempi tarkastelu paljastaa, että kuoren alla on tuholaishyönteisten tekemiä käytäviä, jotka ovat siis tappaneet nämä kuuset. Palokärki sitten käyttää tilaisuuden hyväkseen ja pala palalta kuori kuivuneita kuolleita kuusia ja käyttää ravinnokseen kuoren alta löytyviä toukkia ja munia. Ja paljon se on urakoinutkin, jos katsoo vaikka tätä kuusta, kuinka paljon se on kuorinut. Iso tikka saa pitkästä vahvasta pyrstöstään hyvän tuen, kun se iskee kovasti nokallaan puuhun. Iskujen välissä nokka käy ja kielellä se poimii alta löytyvien tuhohyönteisten munia, toukkia ja koteloita. Minun mielestä palokärki on yksi hienoimmista korpien ja erämaiden linnuista. Iso musta tikka, joka kuuluttaa itsestään. Seuraavaksi kuolleet puut valtaavat esimerkiksi käävät. Ja kun puut viimein lahoavat, alkaa tällainen pieni tuore kuusikko kasvaa tilalle.